Hei, tässä nyt näytän, miten äänestetään. Eli täällä on tämä voting, täällä Medfi-apissa. Sitten klikkaa vote now. Ja tässä on nyt aktiivinen, mitä äänestetään. Eli tämä nyt loppuu kohta. Täällä näkyy nämä äänestystulokset. Ne, jotka ovat tämän puolesta, vastaan ei ole vielä ketään. Ja ne, jotka pidättäytyy äänestämästä, eli ne äänestää tyhjää. Eli sä voit täältä lukea lisää tästä mahdollisuudesta. Nämä voi kääntää suomeksi. Se idea kuitenkin, että miten tämä menee, tämä äänestys, niin tämä nyt näyttää, kun tämä on käännetty. Painetaan pois. Eli mä oon tämän puolesta, klikkaan tosta, äänestään, klik, kyllä. Se näyttää tässä, että minkä verran on äänestysvoimaa. Eli meillä on tällä paketilla Möpydik-tiimillä 2.1 MFI:tä. Kyllä, äänestetään. Sitten täytyy hyväksyä täällä vielä täällä. Se yhdistää tähän Metamask-lompakkoon, niin sitten mä hyväksyn tämän, allekirjoitan tämän näin. Ja sitten tämä äänestys on, your vote is in, eli tässä on äänestetty. Täällä on isoja lukuja, joillakin on isoja määriä, 173 MFI:tä, mutta totuus on se, että ne, joilla on myös tätä NFT:tä, niin niiden äänet on 10-20 kertaa tehokkaampia kuin ne, joilla vaan on tätä kolikkoa. Eli näin tämä äänestys tapahtuu, todella yksinkertaisesti. Eli käydään äänestämässä.